taas nää. Voi jukupelle. Fight! Tää kertaa johti se on. Mikä melkein mihin? Oi, mä sain tapon. Mä sain toisenkin tapon. Miten mä käytän sitä juttua? Kuusta. Ja sit miten? Aa, ups, ei tätä. Painan. En mä ihan varma. Mä painan sitä uudestaan, niin saat sen päälle. Niin se räjäyttää ne. Alkaa ihan vitusti yhtäkkiä. No no. Oi perse, tossa olikin heti. Se meni sit sinne spawniin se astra. Missä on? Onkohan suorma tuli kyl pois sieltä? Ei mä tapoin se. No hyvä. Astra perseestä. Se osuu ihan vitu hyvin päähän tuolla. Jep, ihan sama vittu millä se ampuu, niin se osuu päähän. Sä yllätin sen kulman takaa, mut se silti osuu mun. Joo. Töh, mä oisin halunnut käyttää oppii vähän pidempään. Oppi, tässä on välissä ollut aika monta. Jep. Se on vaihtunut ja se on tosi vittu läkki. Kun mä yhtäkkiä saikin näitä vittu tappoja. Yllätys! Mitä vittua se sun päähän? Mikä vittu on se? Aina osuu päähän. Jumala.
jonnekin, saatana. Ai sillä on vielä oppi, mitä vittua? Oppi oli kun 16 vuotta. Mistä vitu persi? Tupai. Saa granaatit. Jep. Se menee eteenpäin, se menee taas. Mäkin saa granaatit. Mäkin. Tää tulee olemaan ihan vitu spämmi. Mä huusin, että oli viimeksi ihan vitu spämmi. Ne boombotit oli kans ihan vitu sama paska. Jep. Vai, istuu täs ja... Ja... Ko? Otan tän. Vittu kun näkis jonkun jossain. Joo. Kaikki... Aa, tuolla on yksi. Jes, mä sain tapon. Dubai. Voi vittu. Tulee kitseniin joku. Paskat nää on ku... Jep, kun ne on vähän saman värisiä vittu kaikki. Se on vähän Areksesta eroa, kun täällä on vaan kaikki näitä vittu naatteja koko ajan. Mä en pääse edes ampua täällä, kun mennään ketään. Missä mä oon? Mä en vittu osaa. Kauas voit täällä Arekseel vittu asuu. Vaan meen tänne vittu tuuviin. Mutta ihan vitusti. Yes. Oi vittu. Ai vittu, tää onkin paska. Ne saa vittu parhaimman aseen tyylitä vastaan. Se on ihan sama kuin ottais niitä vittu vaan paikalle. Jep. Ok, vittu toi astraali perseestä. Mikkeli vittu. Ja toi vika ase ei saa olla parempi kuin toka vika ase. Joo, se on vähän epäreilua.